No niin Mare, tultiin tässä tarkistaa heti ekaa päivänä näitä räpsejä, niin täällä oli semmonen kissa kuule kiikissä, että ei uskalla oikein lähemmäs mennä. Michael oli saanut tästä sen naaraskissan, niin se epäili, että täällä on kolli lähettävillä, niin pani samaan paikkaan, niin johan meitä tärppäs. Kuuleeko kun se murisee se? Se käy päälle ja sitä menee niinku lähemmäs. Tää on kyllä näitä hommat voittaa. Oi hyvä sylle. No mitä? Kuvaksi sielläkin? Joo. Onko se vaan niinku yksi piste? Oi samperi. Joo. Kahvisi. Lopetetaan tämäkin. Oi et.